nyt jo kerki lähti hakemaan vähän runkovärkkiä tuohon työtasolle ja alkais sitä sitten vähän nikkaroimaan tuossa, että saa tasot tuonne kellariin, niin saa sitten ruveta vähän askartelemaan itse poperia. Tää rupes kukkaamaan luntakin maahan, että se voi olla, että joutuu vielä viikonloppuna kokeilemaan vähän sitä skiiduutakin, että kuinka se oikein pelittää. Mutta kyllä se talven tänne tekee. Ei oo mopokelit, mutta hyvät mopon ruuvauskelit kylläkin. Mutta katsotaan sitten, että mimmosta tasoa ruvetaan rakentamaan. No niin, nyt olisi vähän RHS:ää haettu, mistä saa ruveta sitten tekemään pöytätasoa ja kaksi 5 kertaa 2 vitosta. Tästä sitten nikkaroon pitää vähän katsoa korkeutta, mikä olisi hyvä sitten niin tehdä vaikka oikein istaltaankin hommia. Ja pitäähän sinne nyt nahkainen tietokonetuoli saada. Mihin on hyvä istuskella ja puun alle ja sitä rataa sitten. Mutta joo, tänään on sitten ohjelmassa hitsaamista, rälläköintiä, mittaamista, manaamista. Katsotaan nyt, millainen susikasa siitä sitten syntyy. No joo, elikkäs pöydän kansien leveys 625 ja tehdään sitten tommosia 2 ja sitten tehdään 1 vähän pitempi. (625) se saa olla saman verran. Mitä jos voisi olla vähän alle? 60, joo. 600. Tuokin 600. Jalat oli 85, se on hyvä istumakorkeus. 850. Tuo on sitten 1200. Elikkä 4, 8, 10 kappaletta 600-sia, 2 kappaletta 1200-sia ja 12 kappaletta 850-siä. Sitten mitataan ja katsotaan nuo tukiraudat tuonne vielä sitten sen jälkeen. Eiköhän näillä suunnitelmilla päästä jo aika pitkälle. No niin, siinä niitä nyt olisi sitten
leikattuna. Ei kai se on muuta kuin alkaa tinaamaan niitä. No joo, nyt tuli rungot vähän niinku heppaaltu ja hitsaillaan ne siitä sitten kasaan. Piru kun kemppi on tuolla toisella työmaalla, niin pitää tällä Sermanin paskalla päästellä. Ja tässä ei oo mitään lopetusvirtoja eikä semmosia. Tää sammuu niinku kertalaakista. Niin aina jää pieni paippi tuonne lopetukseen, mutta ei se nyt. Tää nyt ei sillä lailla painerunkoa oo tämä tason runko, että jääkö paippi sinne, kunhan nyt saa semmosen pöydän, mihin voi työstää. Että on tää projekti tosiaan vähän tämmönen, lähetään nollista. Mutta saapahan nyt ainakin sinne päin pöydän, minkä haluaa. Mitä värkkiä sattuu tarjolla olemaan. Tosin Kuoritainen IKH:lta kävin äsken hakemaan näitä huonekaluputkia. Näistä se on hyvä väsätä, kun ei tässä mitään niin raskaita hommia tehdä tämän pöydän päällä. Niin. Kyllä tämä piisaa ihan hyvin. Kestää Sportsterin ja radion painon, niin se on jo paljon. Tai Sportsterin moottori. Tässä hommassa mieli lepää. Sitten pitää kyllä kemppi olla jo tontilla, kun lähdetään runkoa tekemään. Että sinne ei paippia jätellä. Tehdään semmoiset hitsaukset, että sinne kestää ajassa saatana vaikka 100 baarin paineet. No niin, nyt olisi vähän niinku runkoja hitsattu. Pitää nyt katsoa, keksiikö niihin vielä jotakin, mutta ei se on muuta kuin viedä kotia ja ruuvata kanne päälle. Siinä nyt on aika lailla mitoitettuna niinku miten ne tulee. Ja semmosta. Hallillakin pitäisi johonkin vaiheessa vähän keritä siivuamaan, mutta niin on niin saada laastaa. Ei aina kerkiä. No niin. Siinä on nyt taso nyt valmis. Ja. Siitä taas sitten nyt ruveta moperia väsäälemään ja pitäis vielä ropata tuohon seinään kiinni kunnolla. En mä ruvennut tonne mitään tukijalkoja laittelemaan, ettei ne osta tiellä. Reteot siihen. Saa vähän rockia huudattaa sitten samalla ja viikonloppuna tosiaan ajattelin ruveta näitä työstämään. Elikkä tulin siihen päätökseen, että tästä näin halki. Pyöristelen kulmat ja vähän semmoista mietiskelin sitten, että no jotakin kaivertaa, en tiedä yhtään vielä, että mitä. Jotakin jännää, mutta sitten millistä kuparipelliä jostakin ja
takoa siitä semmoset siivekkeet tähän päälle vielä, että saa näiden keinujen pulttien taakse tavallaan ne lukittua kiinni ja mahdollisesti ehkä täältäkin siihen jotain pientä kaiverrusta ja saa vähän sellaista knackle-efektiä siihen sitten ja hienosti patinaa sitten aikojen saatossa, kun se alkaa se kupari siitä hapettumaan. Semmosia mä oon visioinut. Oikeastaan mä oon eniten nyt visioinut vaan ja ainoastaan näitä venttiilikopan kansia. Niistä lähetään ja ne työstetään helvetin yksityiskohtaisesti. Ja todennäköisesti tullaan käymään koko pyörä vähän samalla tyylillä läpi, että yksityiskohtaa tulee olemaan tosi paljon. Että noin pieneen on pari työunet käytetty suunnittelemiseen ja siltikään ei suunnitelma vielä ole valmis. Niin aikaahan tämä prokkis ottaa, mutta ei anna se häiritä. Saa toteuttaa ittiä ja koko ajan on tämmöistä mukavaa pikkunäpräämistä tässä sitten. Mutta joo, ei kai siinä. Palataan sitten taas, kun ruvetaan ottamaan osia pöydälle ja työn alle.